Jyväskylän suurajot 1980. Markku Aleen ajaa Fiat 131 neljänteen voittonsa Jyväskylässä. Markku nosti Fiatin aikoinaan rallin huipulle. Nyt minulle tarjoitui ainutlaatuinen mahdollisuus tutustua taidetteokseen mestarin itsensä opastuksella. Appista! Terve. Hei, kato! Tässä se on voittajapeli. Tämä oli mulle erittäin tärkeä auto ja hieno muistu. Silloinhan oli Escort, oli erittäin kilpailukykyinen Ford Escort ja Opel oli ja mitä niitä autoja siihen aikaan oli, että jotka jo tuli sitten Fiattiin vastaan ja niistähän oli, tästä oli tehtävä parempi kuin ne, mutta meillä ei ollut niin hyvä moottori kuin Fordilla, mutta kuitenkin ei huono paketti. Tässä on kuitenkin lasikuitua vähän joka paikassa. Joo, täällä on vähän roilereita. Niin, kattospoilereita. Kyllä, on takanakin jo, mutta... Joo, tässä oli vähän semmoista katuautofiilistä, että täällä oli hieno mennä vähän kadullekin ajaa. Eikö tämä pärjännyt kuitenkin olosuhteessa ja rallissa kuin rallissa? Sanoitteko näin, että lumella tämä oli vähän liian leveä, mutta... Niin, ja kääntösäde oli erittäin huono, että täällä spinnattiin paljon, mutta... Joo, kyllähän tämä toimii joka paikassa, mutta... Siihen aikaan myös, jos on tänäkin päivänä, niin kilpailu on erittäin kova. Mm. Nopeusmittari tässä ei ole. No joo, sitä ei ole, että se oli... se ajettiin kierroslukumittari ja mikä vaihde, niin tuossa oli sellainen lappu ja olihan siinä monta kertaa säätöä, että mitä nopeutta mennä. Ja tuli välillä laitettu vähän kovaakin, että... Ihan on se yksityiskohta, että tupakin sytytin ralliautosta. Mä en ole ikinä ennen nähnyt. No helkatti. Varmaan kartanlukija, röökimiehiä. Otetaan pientä maistiaista sitten ja odotan oikein innolla tätä. Hienoa. Mirafioria ja Alenia yhdessä, kiitos. Mirafiori on klassikko Italiassa. Siitä kertoo sekin, että ensimmäisellä tuotantokaudellamme meidät vietiin paikallisen autoharrastajan luokse, joka oli rakentanut replikan Markun 70-luvun Fiatista ja vielä samoihin väreihin ja tarroihin. Keräilyharvinaisuus. Tulee 70-luvun loppu, 80-luvun alku mieleen, että tämä on aivan. Tämä oli tykki. Ensi puraisu pitkästä aikaa. Joo. Auton maine oli urheilullinen rallimenestyksen ja tehokkaiden versioidensa ansiosta. Ja katsokaa nyt, onhan tässä asfalttiversiossa vanhan ajan ralliauton fiilistä kaikkine lisävaloineen ja levikkeineen. Harmi vaan, että tämä Mirafiori käyttäytyy hiukan levottomasti, eikä ollut ihan täydessä terässään. Ei, tässä on jotakin. Tässä on jotain rikki. Tää tärisee ja vapisee ihan helvetin. Menikö Stratus paremmin? No se kieltämättä meni, mutta... Mutta on tässäkin jotain. Haisee persa hirveästi. Niin haisee, kyllä. Ei tää on ihan kondiksessa nyt tää. Ei. Täällähän on hirveä vibra. Joo, niin on. Pitääkö tämä näin hirveätä meteliä? Moottorin äänet olivat kyllä korviaan repivät, mutta juuri se loi sitä aitoa tunnelmaa. Niin ja eihän näissä ollut siihen aikaan ohjaustehostinta ja se tuli selväksi ajon aikana. Auta! Auttakaa miestä! Vedä käännä! Vittu kun... Eikö se on jäykkä? Tässä saa tehdä töitä! Luoja paratko! Hiki tulee! Aika raskas. No joo. Tässä on urheilumieltä. Löydät sä enää mitään hyvää tästä? Tää on hieno auto ollut, mutta tää yksilö on vähän huono, hei. Joo. Eikä oikeassa väreissäkään. Joo, ei. Tää oli hieno auto silloin, kun tää tuli. Tässä Markku sanoi, mikä oli tämän auton menestyksen salaisuus aikoinaan?
varmaan oli, että tämä tehtiin ja tätä rakennettiin hirveästi ja testattiin aivan mieletön määrä. Tästä tehtiin Jyväskylänkin aina omia versioita tästä autosta, että oli ratamoottoreita ja Apartti panosti hirveästi tähän. Grande puzza di benzina. Grande puzza solo. Siu qua dentro terribile.